Tervehdys arvoisat katsojat. Aamun lähetyksessä livessä oli puhetta näistä sokeritoukista eli silverfisseistä. Eli tuossa muutama semmoinen on havainto ja ne on pyydystetty aktiivisesti. Eli tämmöinen sokeritoukka pyydys, ihan Prisman tavaraa löytyy tää. Ja katsotaan, mun mielestä on tehonnut hyvin. Eli siellä olisi tuonne vessan pöntön reunaan laitettu kulkureitille kyseinen ansa, eli siitä ei pääse kuin menemällä tuohon ansaan, jos sitä kautta välttämättä haluaa kulkea. Ja siellähän meillä on sokeritoukka jumiutunut tuohon liimaan. Eli hieman pölyä on tuossa, mutta maailmahan ei ole täydellinen paikka muutenkaan. Täytyy muuten putsata tuo lattia, mutta siellä on sokeritoukka ansassa. Tässä vielä lähikuvaa.